Joudutko lähettämään paljon postia kerralla? Me Apixilla tarjoamme tulostus- ja postituspalveluita. Kirjeiden lisäksi voit lähettää kauttamme helposti yhdellä napin painalluksella myös useita erikoistulosteita. Erikoistulosteet ovat esimerkiksi tällaisia. Tässä on nidottu vihko, jossa on keskellä niitit. Tai sitten tässä on värillinen esite. Meillä on saatavilla myös tällainen nidottu arkkinippu, eli niitti tulee tuonne yläkulmaan. Palveluumme kuuluu dokumenttien tulostus, kuoritus ja postitus. Kirjekuori, johon nämä kuoritetaan, näyttää tältä. Eli se on A4-kokoinen ikkunallinen kirjekuori. Näin voit siis säästää itseltäsi työaikaa ja kustannuksia. Kysy meiltä lisää.